Ja sitten 58 pykälää Keski-Savon teollisuuskylä osakeyhtiö, de minimis tuki, ja täällä on paikalla kaupunginjohtajan ohella sitten toimitusjohtaja Jouko Laitinen tarvittaessa vastaamassa kysymyksiin. Keskustelua. Valtuutettu Ikonen. Puheenjohtaja, pyytäisin Laitista nyt avaamaan tätä teollisuuskylän tilannetta siinä määrin, että itteni valtuuttuna kiinnostaa se, en tiedä monesta kertaa tänä vuonna käsitellä valtuusta teollisuuskylän taloustilanteesta johtuvaa erilaista päätöstä, nyt ollaan ottamassa Euroopan välissä EU-myöntöön minimi. Lähinnä niin pyytäisin Laitista avaamaan sitä näkemystä, että millä tavalla tämä saadaan kestävälle pohjalle tämä teollisuuskylän tilanne. Mitkä ne vaihtoehdot, millä tämä pystytään estämään, että me ollaan joka toinen kuukausi ratkaisemassa jotakin rahoitusratkaisua. Siis tästä on käyty kyllä konserniossa keskustelua, mutta pointti on lähinnä se, että onko tähän niin saatu nyt puolen vuoden aikana jotakin pitempikestoista ratkaisua. Toimitusjohtaja Laitinen, siinä määrin kuin tässä vaiheessa voi valmisteluja avata, niin ole hyvä. Niin, hyvää iltaa vaan kaikille. Päivä on jo pitkällä, mutta... Sillä mikrofoni päällä. No niin, joku nyt kuuluu paremmin. No, hyvää iltaa edelleen. Tähän taloudelliseen tilanteeseen teollisuuskylän osalta, niin kyllähän se suurimmat haasteet siinä on tällä hetkellä ennen kaikkea tämä akkutehtaa, koska sieltä ei tällä hetkellä ole tuloja. Ja tulot ainoastaan realisoitu siltä osin, niin jos akkutehdas saadaan realisoitu, eli siihen löytyy jatkoja, ostoja, koneille ja muille, silloin konkurssipesältä on mahdollisuus saada vuokratuloja siltä osin. Eli ihan siinä tällä hetkellä se suurin haaste meillä, mikä sillä on olemassa. Ja siihen ratkaisua voi sen verran sanoa, että tänään viimeksi olin esittelemässä akkutehdasta ja ensi viikolla ja heinäkuun alussa tulee taas uusia toimijoita. Ja tarjous sinne on yksi tehty, jonka konkurssipesä on hylännyt ja toinen on varmaan tällä viikolla tulossa ja sitten mahdollisesti kolmas, niin se on sitten sen jälkeen tiedetään mitä siinä tulee tapahtumaan, koska niin konkurssipesän hoitaja kuin me pyritään siihen, että mahdollisimman nopeasti tämä asia ratkaistaan, että päästään eteenpäin, koska jos tähän ei löydy jatkajaa, niin sitten meidän pitää, mitä on tällä hetkellä myös käyty toista vaihtoehtoa, että siihen tulee muuta toimintaa kuin akkutuotantoa, mutta sanotaan, että varmaan elokuun aikana on jonkunnäköiset suuntalinjat, minkä suuntaan lähdetään viemään eteenpäin. No, se on niin se suurin haaste, mistä niin on tällä hetkellä meillä ollut sen suhteen. Sen verran voi tietysti sanoa, että tuossa toukokuun lopussa me myimme taas yhden kiinteistön, joka vähensi melkein miljoonalla velkataakkaa. Eli sitä, se niin kuin helpottaa tilannetta. Mutta ennen kaikkea tämä, mikä jatkuvasti on tämä kassakriisi meillä, niin se johtuu sitä viime vuoden, edellisen vuoden tilanteesta, että meillä on reilu miljoonan alijäämä niin kuin meidän tuloissa. Tosiaan, että akkutehtaasta ei ole saatu mitä tulee, mitä on niin kuin toivottu, mitä vuokra on ollut, se on kirjattu alas sieltä puolelta. Samaten sitten tässä meillä on ylimääräistä velkaa siellä ollut aikoinaan, kun on rakennettu, niin pystytty ne asiat hoitamaan ja sitten käyttöpääoma on osittain käytetty. Ja siihen ei ole suoraan niin kuin tällä hetkellä mistään niin kuin tuloja, millä se pystytään kattamaan, koska ne on vuokratulot kattaa nämä kiinteistöt ja se on vähän tiukkaa tekee siltä osin. Ja sitten myös, että meiltä jäi kalajalostuksen puolelta, eli entisestä Savon kalasta, niin parin vuoden aikana vuokratulot saamatta, niin nämä on, niin kuin, jotka on tehneet kassaan se tilanteen, että meillä on niin kuin kassassa rahaa niukasti. Mutta olemme tehneet laskelman, jos tämä vuosi ei saataisikaan vielä vuokratuloja, vaan ensi vuoden puolella rupesi niin kuin vuokratulot tulemaan akkutehtaasta, niin silloin meillä niin kuin kassavirta olisi sitä luokkaa, että me pystytään pärjäämään jo tietysti edellytyksenä, että meillä on kuitenkin vuokralaisia useita kymmeniä. Ja jos heillä tietysti tulee yllättäviä, niin kun ei koskaan tiedä, mihin talous menee, niin sen jälkeen tietysti on niin kun omat haasteet siinä edessä, koska meillä ei niin kun tulopuolella kerry milloinkaan tällä hetkellä ollenkaan niin ylijäämää. Me eletään suurin piirtein kädestä suuhun, mitä saadaan vuokratuloa, niin tämä on niin se selkeä haaste, joka meillä on niin edessä, ja sen kanssa meidän pitää pyrkiä elämään. Ja tällä hetkellä
jos on tehty sitä, että niin kuin tuo oli, että myyti yksi kiinteistö, niin periaatteessa jos tulee hyviä ostajia, niin kiinteistöt on kaupan, että päästään vähentämään tätä meidän velkataakkaa. Mutta suurin osahan meidän tässä kiinteistöstä on lunastussopimuksella, ja niissä tietysti on se edellytys, että kuka on vuokralaisilla lunastuksella, niin hän tietysti lunastaa ne siinä aikataulussa, mikä on tänä päivänä. Ei kuitenkaan moni ole etukäteen lunastelemassa tätä kiinteistöä. Tämä on niin kuin se kassatilanteen kautta niin haasteellinen tehtävä. Eli Jaakon kysymykseen, tämän selkeämpää vastausta tällä hetkellä pystyn sanomaan, että akkutehdas on se kaikkein suurin haaste meille, että miten se ratkii tässä, sanotaan tässä lähikuukausien aikana, se ratkaisee tietysti millä tavalla mennään. Ja tietysti se, että me on tämä kassatilanne tiedetty viime vuoden puolella, ja siinä yhteydessähän valtuustokin käsitteli, että mahdollisesti Teollisuuskylän pääomittamista miljoonalla, niin silloin me ei olisi tarvittu täällä olla joka toinen kuukausi melkein kertomassa, että rahat on loppu, niin sillä olisi niin päästy tämän siihen saakka, kun akkutehtaatilanne olisi ratkennut. Otetaan valtuutettu Ikosen puheenvuorosta kaupunginjohtaja avaa myös asia. Hieman tämmöinen täsmentävä kysymys, ymmärsin oikein. Eli siis ymmärränkö mä nyt niin, että jos tämä myönnetään tämä euro vai 200 000 euroa, kaupunginjohtajalla korjata, mikä se oikea termi oli mulle, paperituksen avustus, niin kassavirta riittää siis ensi vuoden puolelle, jos kaikki nykyiset vuokraiset pystyy maksamaan asianmukaisesti vuokrat, ymmärsikö oikein? Kyllä, näin on. Ja nyt kaupunginjohtaja. Joo, arvoisa puheenjohtaja. Niin kuin valtuutettu Ikonen tuossa kysyi, niin tietenkin tässä on haettu jo pitempään kokonaisratkaisua. Ja tämä akkutehdas, niin kuin Jouko Laitinen kertoi, niin on tietysti iso osa sitä kokonaisratkaisua. Ja niin kuin muistatte, niin tässä on tehty tuossa riskianalyysi, ja siinä sitten oli erilaisia toimenpiteitä muitakin kuin mitä tämä akkutehdas oli, niin muitakin toimenpiteitä. Ja näitä nyt sitten selvitellään. Se pääomittaminen, niin kuin Jouko tuossa sanoi, oli yksi vaihtoehto, ja niin kun se näyttäisi kariutuvan, niin joudutaan miettimään sitten tavallaan muita ratkaisuja. Että varmaan yksi asia sitten, mitä joudutaan tässä pohtimaan, niin on Teollisuuskylän tavallaan niin kuin se funktio, tavallaan toimitilojen rakennuttaja. Nyt ehkä muistatte, että tavallaan tässä lähdettiin, kaupunginvaltuusto on asettanut omavaraisuusasteeksi 30%. Sellaista 30% ei tarvita oikeasti, mutta lähinnä ehkä se sellainen toimenpide tai sellaiset toimenpiteet, jotka niin kuin tavallaan lisäisivät Teollisuuskylän luottoa vaikkapa pankkien silmissä. Tämän tyyppisiä kokonaisratkaisuja tässä haetaan. Mutta varmaan näitä osaratkaisuja, joita on ollut ainakin pari, niin näistä pitää meidän päästä eroon. Ja syksyllä tämän vuoden aikana pyritään tässä vuosiksi. Valtuutettu Tuominen. Joo, tuo Teollisuuskylän kohtalo on tietysti ei voi sanoa, että herran kädessä, mutta toivottavasti parempaan suuntaan menee. Pystyykö tällä hetkellä Teollisuus kyllä tekemään missä määrin edes korjausinvestointeja, vaan onko kassa tyhjä? No sen voi sanoa, että liikennepoliittiseen tilanteeseen ehkä laajemminkin voisi kuvata, kun tilinpäätöksen yhteydessä ei ole puheenvuoro, niin olisi jo laajemmin voi kuvata, että liikennepoliittista toimintakykyä myös muuta. No joo, eli tosiaan tuo Teollisuuskylän kassa on tyhjä, että sanotaan näitä korjauksia ja muita vastaavia, niin erittäin haasteista tehdä, koska ei ole rahaa, millä niitä voidaan tehdä, että me tällä hetkellä pystytään niin kuin nämä käyttökulut ja mitä muuta vastaavaa kiinteistöstä on, niin ne hoitamaan, mutta mitään niin kuin, siinä mielessä toivomme, ettei mitään suurta tule, ja tiedän kyllä Esa, mitä kysymyksellä tarkoitat, ja yritämme katsoa, että löydämmekö siihen ratkaisun tämän syksyn tai kevään, tai sanotaan ennen syksyä talven tuloa, mutta todellisuus on tämä, että tilanne on siinä mielessä haasteellinen Teollisuuskylälle, mitä kaupunginjohtaja tuossa toi esille, niin kyllähän se on niin kuin aika radikaalisti muuttunut, koska tällä hetkellä me ei ole pystytty rakentamaan uutta koska meillä me emme saa tukia, eli tämä kalakasvatuslaitos, mikä meillä oli, niin se oli meidän toisten tukielementtien mukaan, mikä elyn kautta. Eli siinä mielessä niin siihen saatiin vielä tuet, että pystyttiin rakentamaan, mutta sitten näitä muita, mitä tulee, koska kyselyhän tietyn verran tulee meille tällä hetkellä tyhjillä olevia toimitiloja, niin siinä mielessä niin esimerkiksi viimeksi mitä Varkauteen valmistui Nordic Power Servicein
tuotantotilat ja muuta, niin he sitten tekivät ne itse koska meillä ei ollut mahdollisuus saada siihen mitään tukia tämmöisen rakentamiseen. Eli tämä niin tietysti on muuttunut siitä, mikä on aikoinaan ollut, koska teollisuus kyllä silloin tulkittiin tämmöiseksi, että se voi saada tuet näihin rakentamiseen. Ja tämä on tietysti muuttunut aika radikaalisti tätä, mikä se funktio on aikoinaan ollut teollisuuskylällä tämmöisissä asioissa. Ja tämä on tietysti haasteellinen meillä täällä sanotaan Varkauden seudulla, koska ei meillä hirveästi ole yksityistä rahaa, joka tulisi tänne meille rakentamaan, vaan kyllä siinä niin aika monessa tapauksessa ollaan sitten, niin kuin, että pitäisi olla tämmöistä julkinen toimija, joka lähtee rakentamaan, koska ei yritykset pistä niin kuin rahaa kiinni seiniin tänä päivänä. Kyllä tämä on niin kuin se haaste, joka on niin kuin tullut eteen. Ja tällä hetkelläkin niin kyllä meillä on taas neuvotteluja muutaman toimijan kanssa, että miten me pystyttäisiin heidän toimitilaa asiat ratkaisemaan, että nämä toiminta pystyisi jatkumaan Varkaudessa tai tänne tulisi uusia toimijoita, koska aika monet kaksi asiaa, mitä meitä kysytään koko ajan, jotka ovat sijoittumassa tai muuten Varkaudessa, niin onko meillä tiloja, miten nopeasti ne pystytään niin kuin rakentamaan tai hankkimaan, ja sitten, että löytyykö meiltä osaavaa työvoimaa. Nämä kaksi kysymystä on ne keskeiset, mitä tänä päivänä kysytään, ja tämä on varsinkin tämän osaavan työvoiman osalta, niin se on haaste, koska sitä ongelmaa on joka puolella Suomeen olemassa. Tämä on niin kuin ne ongelmakohdat, mutta se täytyy tietysti tässä sanoa, että osittain positiivinen ongelma, että kuitenkin tällä hetkellä on niin kuin tiedustelu ja yhteydenottoja tullut erilaisista toiminnasta niin Suomesta kuin maailmalta. Varkaus on sillä tavalla kiinnostava. Tämä johtuu niin pitkälti siitä, että meillä on olemassa niin hyvä sanotaan teollinen infra täällä ja toimijoita ja verkostot, jotka niin kuin ovat sitten aiheuttamassa sen tai auttamassa sitä, että tänne on kiinnostusta olemassa erinäköisillä toimijoilla, koska täältä saadaan niin moninaista alihankintaa, verkostoa tehtyä. Se on se kaiken A ja O. Ja tämä olisi tärkeää, että me pystytään tämä säilyttämään tässä kaupungissa, koska sitä kautta me saadaan niitä uusia työpaikkoja ja sitä kautta myös sinne kaupungin kassaan tuloja. Kaupunginhallituksen puheenjohtaja Timo Suominen. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Kuten tässä kuultiin, Jouko Laitisen hyvä avaus ja kertomus siitä, mikä tämä teollisuuden tilanne on, niin tosiasiahan on tämä, että näille päätöksille ei oikein vaihtoehtoja ole. Kaupunginhallituksessa olimme yksimielisiä ja todettiin, että tämä on meidän vaihtoehto, että niitä letkuja ei voi paljon potilasta irti ottaa, näin se vaan menee. Ja sitten tietysti puhutaan taloudesta ja siitä vastuullisuudesta, niin pitää todeta tässä vaiheessa se, että tämä 199 999, jos päättää hyväksyä, niin menee sieltä budjetissa olevasta pääomittamisvarauksesta. Vielä valtuutettu Kujanpää. Niin, arvoisa puheenjohtaja, pari kysymystä. Mikä on tämänhetkinen teollisuuskylän toimitilan täyttöaste tällä hetkellä yleisesti ottaen? Sitten toinen kysymys, niin tuossa oli tietysti oli mukava kuulla, että yhteydenottoja on ulkopuolelta tullakseen tänne Varkauteen toimijoita ja muuta, niin se tuntuu, että tässä on ihan kiva istuskella ja kuunnella noin mukavia uutisia, mutta realistinen jos on, niin mitenkä heillä ulkopuolisilla on tänne todella sitten se yhteydenotto jälkeen minkälaista halukkuutta tulla, jos ne kerran haluaa itse sijoittaa tiloihin ja seiniin minkäänlaista panostusta ja teollisuuskylän, kun on täysin kädetön ja toiminta kyvytön tässä asiassa, koska ei saa luottoja mistään, niin eikö tässä semmoinen lähes Salomonin, että pitäisi avata jollain, Gordonin solmua, mikä se onkaan, että pitäisi saada ratkaista jollakin tavalla, että ei, sehän on semmoinen tilanne, että aina tuli mukava yhteydenotto, rupattelu ja hoita, mutta siitä sitten jää. Et jos kerran muualla paikkakunnilla löytyy sitten rahaa jollekin pystyllä sijoittaa seiniä taloon, että nytkin ollaan taas rahaa hakemassa 200 000. Jos joku yrittää tänne tulla, niin sehän vaatii ihan tämän miljoonan verran rakennuksen investointeihin, mutta ei ole. Kiitos Laitinen. Joo, ensimmäisen vastauksen, että mikä on täyttöaste, niin se on sanotaan 98%, että ihan muutamia
pieniä osia tiloista on niin kuin vapaana ja tällä hetkelläkin tietysti kysyntä, että joudumme järjestelemään niitä. Että se on niin kuin sillä tavalla erittäin hyvä tilanne. Tietysti se on se positiivinen ongelma, että aina kyselyjä tulee, että mistä löytyy sitten. Ja on tällä hetkellä saatu jollain tavalla järjestelyä. Vähän meidän vuokralaiset ovat olleet sillä tavalla myötämielisiä, että he ovat voineet siirtyä toiseen paikkaan tai pienentää tiloja, joilla ei ole sellaista käyttöä. Niin se on niin kuin johtanut siihen. No sitten tämä, että johtaako nämä yhteydenotot mihinkä, niin tietysti se, että näinhän sitä on, että aika monesta niin kuin ne ei ne ole vielä niin kuin loppuneet. Ja sen voin sanoa, että ikävä kyllä varmaankin tulemme kääntymään valtuuston puolen jossakin vaiheessa, että jos tämmöinen isompi keissi on tulossa, niin sitten ei puhuta muutamasta miljoonasta, vaan puhutaan ihan isoista miljoonista. Ja siinä sitten punnitaan sitä, että onko meillä valmiutta lähteä, jos se tuo vaikka työpaikkoja 150-200 kappaletta, että mikä se tilanne siinä on, niin se on sitten taas, että emme vielä anna periksi, vaikka tämmöistä on tilanne, mutta katsomme sen keissin jokaisen tapauksen niin kuin omanainen, mikä se on se tilanne, että minkälainen se on se työllistävä vaikutus ja muut kokonaisuudet, että sillä tavalla, että ei me sanota, joka meitä kysyy, että unohtakaa, että ei meillä ole niin kuin mahdollisuutta, kyllä mä uskon, että meillä on, koska Varkaus on aina niin kuin ollut satsannut tämmöisiä niin kuin tehmiä, siitä hyvästähän meillä on esimerkiksi tämä työpaikka, omavaraisuus yli 100%, niin kyllähän tämä on niin kuin tehty, että se pitäisi varmaan muihinkin naapureihin huomata, että minkä verran täällä on niin kuin satsattu tähän puolen asioista. Ja tämä on niin kuin tärkeä, jos me aiotaan niin kuin koko Keski-Savo olla kehittämässä. Kiitoksia. Kyllä tämä varmasti korostaa sitä, että tämä meidän oikeasti talouden perustan hoitaminen, elinkeinopolitiikan panostukset vaatii kyllä ihan sellaista kunnon omaa tilinpäätöskeskustelua. Tässä tuli, että vetovoimaa Varkaudella on esille, mutta on myöskin tekijöille turvattava toimintaedellytykset, mitä tässä tuli esille. Ja siinä mielessä tämä oli tärkeää. Kiitos puheenvuorosta ja kaupunginjohtajan lailla varmasti asioita sitten palataan. Keskustelu päättyy. Keskustelu aikana on tehty muutosesityksiä, joiden kaupunginvaltuusto myöntää Keski-Savon teollisuuskylä osakeyhtiölle de minimis tukena 199 999 euroa.